Siis mä aloin miettiä sitä, että onko se ongelma siinä, että kun toi kuitenkin sijoittuu siihen niin kuin Batmanin maailmaan tietyllä tavalla, joka on aika semmoinen niin kuin Daredevil-mainen siinä mielessä, että se on semmoinen katuuskottava, että ne hahmot ei voi ollakaan mitään semmoisia niin kuin oikeita superolentoja. Ja mietin sitä, että niin kuin missä se olisi joskus toiminut, ja Marvelin mun mielestä tämä niin kuin Netflixillä oleva, siitä ei vielä tullut sitä niin kuin omaa sarjaa, mutta Punisher, niin se oli ensimmäinen hyvä Punisher, mitä mä oon ikinä nähnyt. Et siinä, siitä oikeasti välittyy se. What the fuck do you call 125 murders in 5 years? Huh? Work in progress. This is no fucking joke here. They are going to electrocute you. And there's nothing I can do anything about. But you gotta talk to me, man. Let me in! Let me in! My fucking family too, right? They were my family too. Now let me in, goddammit. Let me in! Se on jo siellä niin kuin jumalastatuksessa, niin se voi vaan kuiskata sen nimen. Toivottavasti kuiskataankin. Lähes kaikki on kuiskissa, niin saa jäädä kuiskauksen kyllä. Puolelle. Onko sä muuten nähnyt sitä, tätä Punisher-haamoa siinä Daredevilin kakkoskaudessa? Ei, mä en ole. Siis, kun häpeäkseni joudun toteamaan, että mulla ei ollut Netflix-tunnareita koskaan. Hmm. Eli siellä on ihan hirveä määrä semmoista Marvel-osasto, joka osa pitäisi olla hyvää, osa pitäisi olla keskinkertaista, osa pitäisi olla huonoa, mutta niin kuin näin itseäni peiliin katsoen, niin ihan totta puheen, niin mun olisi pitänyt nähdä ne kaikki. No. Mua harmittaa se, että mun pitäisi oikeasti niin kuin kahlata, koko se osasto pitäisi kahlata läpi alusta loppuun asti, ja etenkin kun osa niistä on ollut todella hyvää, siis Punisher on, siis jos puhutaan psykoottisista hahmoista, niin Punisher on mun mielestä tosi hyvä esimerkki. Tai se on kumma juttu, miten ne on onnistunut tekemään semmoista sarjakuvaa lapsille. Koska sitten Marvelhan julkaisi tämän Marvel Max alalajikkeen, missä ruvettiin tekemään niiden omilla hahmoilla niin kuin aikuisille suunnattua sarjakuvaa. Ja tuomarista tuli ehdottomasti kaikkea, sitä tehtiin mun mielestä kymmenkunta albumia suurin piirtein, tätä Max-sarjaa, missä siis se on sitten vielä niinku muutettu niinku huomattavasti järeempään suuntaan. Mutta jo silloin ihan perusosastolla, niin mä tykkäsin tuomarista ihan hirveästi, mutta kyllä mä tunnistin sen myöskin, että et tässä ei ole enää kyse mistään niinku värikkäistä viitoista. niin vähän semmoista, että et joku tyyppi herää henkiin. Ne tyypit, jotka Punisher pisti hautaan, niin ne ei noussut niin mihinkään. Ja meillä oli itse asiassa puhetta yhden kaverin kanssa vuosikausia sitten siitä, että kun Punisherista oli tehty niin kuin siinä vaiheessa 3 huonoa elokuvaa. Ensimmäinen, joka on abysmaalisen huono, Dolph Lundgren. Toinen, joka on instantly forgettable, eli Thomas Jane. Ja kolmas, joka on semmoinen, että jossain kohtauksissa aletaan päästä vähän lähellistä, eli Ray Stevenson. Ja niin me puhuttiin silloin, että Punisher on oikeasti semmoinen hahmo, josta pitäisi tehdä TV-sarja. Ja että siitä olisi helppo tehdä TV-sarja, koska Punisherin vastustajat hyvin harvoin edes on mitään supersankareita. Ne on pääasiassa niin kuin mafioosa. Ja semmoista niin kuin low life scum of the earth -osastoa. Ja muutenkin niin kuin, sitten se on toisaalta hirveä yksulotteinen hahmo, mutta sitten se on toisaalta myöskin niin, kuin niin äärimmäisen niin kuin kuvastaa semmoista, että jos DC:n puolella ajatellaan, että Batman on sitä kaikkea synkintä puolta, niin Punisher on kyllä sit se niin vastapaino Marvelilla. Ja siis täysin tämmöinen, niin kuin, joo, kantaa, siis se motivoidaan, minkä takia hän on sosiopaatti, ja kantaa mukana tämmöistä ikuista taakkaa, ja hänellä on tämmöinen oma moraalinen koodinsa ja niin edespäin, mutta et se on kaikki ihan bullshittia. Siis siihen nähden, että et kaikkien normimaailman sääntöjen mukaan niin hän on massamurhaaja. Joo, kyllä. Joo. In other words, people, ones I put down, people I killed. I want you to know that I do it all again. This is a circus, all right? It's a charade, it's an act. It's bullshit about how crazy I am. I ain't crazy. I'm not crazy. Okay? I know what I did. I know who I am. And I do not need your help.
smack dab in the middle of my right goddamn mind, and any scumbag, any lowlife, any maggot piece of shit that I put down, I did it because I liked Order. Him. Hell, I loved him. I'm just itching. I'm itching to do it again. And you think what? You think you're gonna send me to a nut house? Some doctor, they're gonna get me to stop from doing what I want to do? Well, that ain't happening. Not on my watch. You people will call me the Punisher, ain't that right? The big bad Punisher. Here I am. You want it? Remove the witness. I am the Punisher. I'm right here. You want it? I'll give it to you. Anybody who came here today, hear me whine, hear me beg, leave me kiss my ass. You hear me? I'm guilty. I plead guilty. I'm guilty. You hear me? I'm guilty. Siis, noi hahmothan on Suicide Squadissa periaatteessa tommosia. Et, ja se on hankala, onko se niin kuin, minkälainen, onko se niin kuin eettisesti oikein sillä niin kuin tehdä tommosia hupaisia tappajahahmoja? Vai että, mun mielestä joskus oli paljon keskustelua siitä, ja kehuttiin sitä leffoissa, että niinku näytään sen väkivallan seuraukset, että miltä se niinku oikeasti näyttää, että tätä se väkivalta niinku oikeasti on. Ja tuohan oli vähän sillai, että siinä niinku yritettiin tehdä niistä semmosia jotenkin semmoista vähän niinku vaahtokarkkimaista, että millään ei ole sillai niinku, ei ole mitään semmoista niinku painoa millään asialla oikeastaan. Onko se sattumalta muuten lukenut, koska Suomessa ilmestyi 3 albumimillista Aliens-sarjakuvaa? En. Tämä nopea kommentti vaan tähän sosiopaattiasiaan siihen liittyen, koska se on todella kylmäävä 3 albumi. Mustavalkoisia albumeja, jossa tämä Alien-rotu, niin kuin, tämä Weyland-Yutani-yhtiö rupeaa keplottelemaan sitä, että ne on oikeasti niin kuin saatava maahan ja niistä on tehtävä biologinen ase. Joo. Ja sitten tämän koko tarinan keskiössä on yksi tämmöinen niin kuin häikäilemätön agentti, joka ajaa sen yhtiön toimintaa eteenpäin. Ja sitten käy ilmi, että hän paljastuu, hän on niin kuin ollut tämmöinen salainen operatiive, ja hän paljastuu, että hänellä on perhe. Muistaakseni vaimo ja 1 vai 2 lasta. Ja siinä vaiheessa, kun hän paljastuu, niin hän ei edes mieti sitä, vaan hän tappaa koko perheensä ennemmin kuin, niin kuin, et ennemmin kuin että hän niin kuin paljastuu tämmöisen hahmona. Ja sitten 2 tämmöistä sen yhtiön tyyppiä tulee siivoamaan jälkiä, sitten niin kuin siivoamaan näiden vaimo ja lasten ruumiita. Ja sitten ne vaan keskustelee keskenään niin, että joo, että tämä tyyppi sanotaan, mä en muista mikä nyt sanotaan, että hän on nyt vaikka Agent Jones, niin että että tämmöistä tämä Jones nyt teki, että mä oon monta kertaa, toinen agentti sanoi toisaalta, että mä oon monta kertaa ajatellut, että se on varmaan tosi vapauttavaa. Ja sit se toinen kysyi, että niin kuin mikä, tuolla sosiopaatti. Ja se oli semmoinen oikeasti, niin kuin, jos ajatellaan semmoisia niin kuin tietynlaisia eri elokuvista tai sarjakuvista saattaa, tai kirjoista saattaa tulla jotain semmoisia yksittäisiä kohtauksia, jotka jää niin kuin kummittelemaan omaan mieleen koko loppuelämänsä, niin tämä lyhyt pätkä. No. On niin kuin mietityttänyt mua niin kuin monet kerrat sen jälkeen. Joo, toi on aika tehokasta. Et se oli jotenkin niin jäätävä kuvaus siitä, että mitä sen tyyppiset ihmiset tosiaan voi. Ja sitten jos tullaan just tähän, että tehdään näistä tämän tyyppisistä hahmoista vähän tommosia höhliä ja hassuja. Siis mä en nyt niin kuin pidä Suicide Squadia siinä mielessä moraalisesti mitenkään arveluttana ja elokuvana, koska mä luulen, että aika monet tyypit vaan tunnistaa sen, että tämä on niin huono. Se huonous tavallaan ylittää sen kaiken niin kuin mahdollisen eettisen ongelman, mitä siinä voi olla. Kyllä. Mutta et jos niistä halutaan tehdä sit jollain tavalla tolleen hassuja ja kylmääviä hahmoja, niin kuin nyt vaikka just jossain Girl with the Dragon Tattoossa, että se on jollain tavalla semmoinen niin kuin kiinnostava hahmo myöskin sen takia, että siinä on jotain semmoista niin kuin se hauskaa, muuten, tosi, millä tavalla se tekee, niin sitten tekee sen edes sillä tavalla, että oikeasti katsoja tulee semmoinen, niin kuin, että tuntee kylmän pistän sydämessä. Joo. Koska
ei ton tyyppiset kuin Suicide Squadissa ne hahmot, ne ei ole edes mielenkiintoisia ei just niin. Sen takia, kun niistä tehdään tolla tavalla hassuja. Joo, ei niin. Siis mulla tuli tosta Aliensista tai tosta niinku sarjakuvasta mieleen just se, että Aliens on hyvä esimerkki siitä, että miten luodaan tommonen, niinku, siis, jos haluaa semmoisen niinku kasvottoman vihollisen, joka on semmoinen niinku oikeasti todella pelottava, niin siinähän on se. Et siinä on se niinku dynamiikka, että tässä on joukko ihmisiä, vastassa on periaatteessa niinku pahuus. Joo. Ja sen takia mun mielestä se oli niin erokas se sarjakuva, että siinä itse asiassa ne alienit niin osoittautuu niin kuin loppujen lopuksi paremmiksi olennoiksi kuin ihmiset. Okay. Koska ne ihmiset siinä, jotka tekee sitä, yrittää tehdä. Niin kuin, alienit on kuitenkin vain niin kuin eliölaji, joka yrittää pysyä hengissä. Mm. Ja ne tekee kaikkensa, jotta se eliölaji pysyy hengissä. Mm. Mutta siinä niinku ihmiset on niinku kaikkein kammottavimmat olennot sen takia, että ne on valmiit käyttämään näitä tämmöisiä niinku periaatteessa tuhoamiseen tarkoitettuja, niiden näkökulmasta tuhoamiseen tarkoitettuja koneita niinku suunnitelmallisesti muita ihmisiä vastaan. Joo, siis tästä tulee mieleen Netflix taas. Siellä on semmoinen sarja kuin Mindhunters, joka... Siitähän tuli samanniminen leffa oli joskus aikoinaan. En muista, kuka se ohjasi, taisi olla aika helposti unohdettava. Toivottavasti se ei ollut se Renny Harlinin. Se taisi olla just se. Suomi mainittu! Niin kuitenkin, siis tämä uusi Mindhunter-sarja kertoo just tästä, että niin kun nuori agentti lähtee tutkimaan sosiopaatteja, psykopaatteja. Ja siis se oli aika semmoinen, katoin tosi nopsaan tahtiin sen. Ja siinä oli just semmoista niin kuin... Se esitettiin tosi hyvin ja kun se perustuu oikeisiin psykopaatteihin. Et ne on niin kuin sillain, mä katsoin jonkun videon YouTubessa, jossa verrattiin sitä niin kuin Netflixin sarjaa ja sitten sitä niin kuin oikeaa haastattelutilannetta, niin ne meni aika tosi paljon yksi yhteen. It would be a guess, but I'd say right now far more than 35. In North America, more than 35. 35? Well, I'm not an expert. Well, hold on, I'm not an expert. I'm not an authority. I'm someone who has been a murderer for almost 20 years. I'm just an extremely accomplished murderer. I was also involved in killing co-eds because my mother was associated with college work, college co-eds. I knew a week before she died I was going to kill her. I knew a week before she died I was going to kill her. She went out to a party. She got soused. She came home alone. I was woken up by that. I came out. You know, that night I walked up to her bed. She's laying there reading a paperback. As many thousands of nights before. Et siinä katso, siinä on just semmoisia ihmisiä, joista lähtee se semmoinen, niin kuin, tulee vähän semmoinen kylmä väre, semmoinen, niin kuin, että fuck. Tuossa on vähän semmoinen, niin kuin, että, kun siis tietyllä tavalla, jos miettii tuota Alien rotua, niin siinä, sehän on vähän se just semmoinen, niin kuin, tietyllä tavalla semmoinen niin kuin fantasmagorinen kuvaus siitä niin kuin ihmisen semmoisesta niin kuin pahuudesta ja mitä nyt tietty sosiopaatti, psykopaatti edustaa. Et, ja siis niin kuin aiemmin puhuttiin, niin se on hankala saada semmoinen kunnon tasapaino tuommoiseen leffaan, että kun sulla kuitenkin on oikeasti semmoisia ihmisiä, jotka tekee kammottavia tekoja ja sitten... Miten sä luot niistä ryhmän ilman, että sä hommaat Darren Aronofskin paikalle ja siitä aletaan olla jo... Tai nyt tulee sellainen unelmien sielunmies, Meet Suicide Squad. Nyt olisi kyllä hienoa, mutta niin kuin, ei enkä häpeä, koska pitää tehdä blockbusteria ja myydä leluja. Se kai siinä ongelma.